paljon onnea. Älä vielä kuvaa. Paljon onnea vaan. Heinonen. Paljon onnea, Penkku. Paljon onnea. Oi. Hei, Jokioisten saherkakkua Hämeestä. Ja sit, nää oli mun isän suosikkeja, ja mä tiedän, että ne on munkin suosikkeja. Ja sitten, Leo tuo aina Ruotsin laivalta. Ja tiedäksä, Vetters Original. Muistaaksä, mitä siinä mainoksessa sanottiin? Ne on aina niille, jotka jotain erityistä. Okei. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos, Timo. Timo on mun, kerrotaan Ben TVn katsoja, siis Timo on mun vierustoveri eduskunnan istuntosalissa, vieruskaveri. Ja siinä, missä aikaisemmin Kimmo Sasin kanssa 30 vuotta sparrattiin, että mitä nyt sanotaan, kumpi saa ensin puheenvuoron, toinen jatkaa ja niille, niin nyt me tehdään samaa Timon kanssa. Kaikki mun hölmöimmät välihuudot ja vastauspuheenvuorot on Timon inspiroimia. Eikö ole näin? Se meni muuten toisinpäin. Mä aina sanon Benille, että älä yllytä hullua. Hei, hyvää syntymäpäivää. Syö kaksi kakunpalaa. Tai vielä Rahimelle. Ei tästä riitä. Eihän Rahime kato tätä. Ei. Hyvä, syö kumpikin. Mä syön molemmat ja sori, meidän pitää tehdä tämä Ben TV. Hyvää synttäriä. Kiitos, Timo. Moi. Hyvää jatkoa. Oi, kun synttärit häiritsee Ben TVn kuvaamista. Moi. Nyt pitää puhua vähän hiljempaa, kun tuolla kurkku- ja tomaattijohtaja pitää jotain puhetta, mutta vakava asia. Ei unohdeta Ukrainaa, vaikka yliopistoväki, kulttuuriväki tuntuu kokonaan unohtaneen Venäjän raakalaismaisen sodan Ukrainan kansa ja rauhaa vastaan, kun heidän kaikki kiinnostus menee Hamasin Gaasassa aloittamaan sotaa. Sitäkään ei tietysti pidä sivuuttaa, sinne tarvitaan rauhaa, siis tarvitaan aselepoa, sinne tarvitaan humanitaarista apua, siellä tarvitaan eteenpäin pääsyä tästä hirvittävästä tilanteesta. Mutta Ukrainasta. Nyt puhutaan siitä, pitäisikö sinne jossain tilanteessa lähettää ulkomaisia joukkoja, pitäisikö jossain tilanteessa EU:n ottaa yhteistä velkaa, jotta se voisi taloudellisesti tukea Ukrainan sotaponnisteluja. En tietystikään tässä tilanteessa kannata yhteistä velkaa tuohon tarkoitukseen, enkä kannata ulkomaisten joukkojen lähettämistä edes koulutus- ja tukitehtäviin. Mutta en myöskään kannata sitä, että nyt Putinille sanottaisi jotain, mitä me emme koskaan tulisi tekemään. Ei meidän pidä helpottaa Putinin kauhistuttavaa sotaa sillä, että me nyt kerrottaisiin etukäteen, mitä me emme koskaan tulisi tekemään Ukrainan tukemiseksi ja auttamiseksi. Tässä pikkuparlamentin auditoriossa julkistettiin keskiviikkona oikeusministeriön ja Suomen parlamentin ihmisoikeuskeskuksen yhteinen selvitys juutalaisvihan, antisemitismin kokemisesta Suomessa. Tämän selvityksen mukaan yli 80% Suomen juutalaisista kokee, että antisemitismi, siis juutalaisviha, on lisääntynyt viimeisen 5 vuoden aikana. Selvitys tehtiin loka-marraskuussa, eli tämä Hamasin raakalaismainen hyökkäys Israelia vastaan ja Israelin vastatoimet ajoittuvat keskelle tätä tutkimusta. Jos tutkimus olisi tehty 2 kuukautta myöhemmin, jopa suurempikin osa Suomen juutalaisista olisi kokenut, että antisemitismi on Suomessa lisääntynyt. Missä? No tietysti ennen kaikkea verkossa, missä mitä typerimmätkin salaliittoteoriat, mitä typerimmätkin ajatukset saavat siiven alleen. Miksi sitten Suomessakin, jossa juutalaisten on hyvä asua ja elää, miksi sitten Suomessakin juutalaiset kokevat, että juutalaisviha on lisääntynyt? Verkon merkitys on tietysti täysin kiistaton. Ja mä sanoisin, että kaikki antisemitismin genret, äärioikeistolainen, islamistinen ja äärivasemmistolainen juutalaisviha saavat vauhtia, innoitusta, kun Lähi-idän tilanne kriisiytyy jopa sodaksi, kuten nyt on tapahtunut. Mutta miksi on tämä juutalaisviha, joka on ollut keskuudessamme useita satoja
jopa pari tuhatta vuotta. Sitä on tutkittu paljon, enkä pysty antamaan siihen mitään vastausta. Mutta sanoisin näin, että antisemitismi on rasismia, mutta se ei ole samaa kuin rasismi. Ei rasismiin perinteisessä inhottavassa mielessä liity mitään salaliittoteorioita, että olisi vaikka tummaihoisten ihmisten joku maailmanlaajuinen salaliitto. Nämä liittyvät tietysti antisemitismiin. Mutta näistä genreistä, siis perinteinen äärioikeistolainen kiihkokansallismielinen juutalaisviha, joka syyttää juutalaisia kaikesta, milloin he ovat pahoja kapitalisteja, milloin he ovat kommunisteja, no heitä on varmasti molemmissa joukoissa. Mutta sitten uudempana Suomessa on tämä Lähi-idän maista tullut maahanmuutto. Nimittäin siellä arabimaissa, islamilaisissa maissa, siellä ei eroteta Israelin vastustamista ja vihaamista juutalaisten vastustamisesta ja vihaamista. Kun nämä ihmiset tai heidän jälkeläisensä ovat Suomessa, niin he samaistavat nämä asiat. He vihaavat Israelia, he vihaavat siis myös juutalaisia. Näin heidän kotimaissaan nämä asiat samaistaan. No sitten on tämä äärivasemmistolainen juutalaisviha. Voidaan mennä jo Neuvostoliiton aikoihin. Sitä kutsutaan antisionismiksi tietysti, koska eihän kommunistit ja vastaavat äärivasemmista voi olla jotain tämmöistä rasismia edistämässä. Mä sanoisin näin, että tietenkään Israelin politiikan, sen hallituksen arvostelu sinänsä ei ole juutalaisvihaa. Päinvastoin, Israelissa joka viikonloppu 10 000 ihmiset ovat Jerusalemin ja Tel Avivin kaduilla osoittamassa mieltään Israelin hallitusta, Israelin politiikkaa vastaan. Se ei ole juutalaisvihaa, että arvostellaan Israelin politiikkaa, Israelin hallituksen tekemisiä. Mutta, nyt tulee mutta, silloin jos ollaan sitä mieltä, että maailman ainoa juutalaisvaltio, Israel, pitää hävittää. Maailman ainoalta juutalaisvaltiolta, Israelilta, pitää kieltää olemassaolon oikeus. Silloin mielestäni tullaan jo aika lähelle antisemitismiä. Eli ettei pelkästään olla Israelia vastaan, vaan ollaan myös juutalaisia vastaan. Tällä viikolla tiistaina hallitus antoi eduskunnalle esityksen rajaturvallisuuslaiksi, jota myös käännytyslaiksi kutsutaan. Tätä esitystä ei pidä sotkea rajamenettelylakiin, joka sekin on parhaillaan eduskunnassa. Tässä rajamenettelylaissa, siis rajamenettelylaissa on kyse siitä, että ihminen tulee turvapaikkaprosessiin, mutta se hänen hakemuksensa pyritään käsittelemään nopeammin ja hänen pitää sinä aikana olla rajan läheisyydessä tietyllä alueella. Sen sijaan tämä rajaturvallisuuslaki on se paljon puhuttu poikkeuslaki, ja sillähän pyritään siihen, että kun Venäjä puskisi kolmannen maailman kansalaisia vihamielisessä tarkoituksessa kohti Suomen rajaa horjuttaakseen Suomea, häiritäkseen Suomea, painostaakseen Suomea, niin me ei otettaisi näitä ihmisiä, satoja tai tuhansia ihmisiä turvapaikkaprosessiin, vaan me pyrittäisiin estämään heidän maahanpääsynsä ja palauttamaan heidät takaisin Venäjälle. Tämä lakihan otetaan tähän työkalupakkiin, jotta me ei oltaisi kädettömiä tällaisen mahdollisen tilanteen varalta. Siis vaikka laki tulee voimaan, niin sen lain käyttöönotto vaatii erikseen presidentin ja hallituksen päätöksen. Ja tarkoitus on, että menee viesti Moskovaan ja Mogadissuun ja Bagdadiin ja Damaskukseen, että ei, Suomessa ei ole rajat auki Schengen-alueelle. Tänne ei tässä tarkoituksessa kannata Venäjän kautta yrittää. Tämä on tarkoitus. Tarkoitus on ennalta estää. No sitten jos käy niin, ettei Venäjä puske tänne ketään. Hyvä niin, silloinhan se toimii. Ei siitä pidä kenenkään sanoa, että kattokaa turhaa sääditte. Se on tarkoituskin, että se toimii ennalta estävästi. Nyt pitää sanoa, että tämä laki vaatii eduskunnassa hyvin laajan 5/6 enemmistö. Me tarvitaan keskustaa, me tarvitaan demareita, me tarvitaan vihreitäkin. Ei me, kokoomus tai hallitus, vaan Suomi, jotta tämä laki saadaan säädettyä. Vihreiden ryhmäpuheenjohtaja Atti Harjanne kirjoitti pari kuukautta sitten blogissaan, mulla on se tässä, että kyllä pitää olla parempi keino kuin tällainen laki. Hän kirjoitti sitaatti, uskon, että perustuslain mukainen keino valikoima on löydettävissä.
Uskon, että sellainen löytyy. No nyt Atte Harjanteella ja vihreillä on ollut 2 kuukautta aikaa kehittää sellainen malli, joka toimisi ja joka ei olisi jännitteisessä suhteessa kansainvälisiin sopimuksiin ja perustuslakiin. Ei ole näkynyt, ei ole kuulunut. Hei Atte ja vihreät, jos ei ole parempaa vaihtoehtoa, niin asettukaa tukemaan tätä esitystä, toki tehden siihen, jos niin on välttämätöntä, joitakin teidän toivomia muutoksia, ei kuitenkaan sellaisia, jotka estäisivät sen lain varsinaisen tarkoituksen. Ei muuta. Ja nyt mä rupean lähteä. Täällä on tämmöisiä vihanneslaatikoita. Jokainen saa ottaa yhden viikonloppuna kotiin mennessään tomaatteja, kurkkua. Sen takia, ettei kansanedustajille tule viikonloppuna paha mieli. Yhden saa jokainen ottaa. No joo, noin yhden. Moikka, nähdään taas viikon päästä.